Mr. Tuhkalainen ja Minimoa. -25 astetta näyttää lämpötila meidän lähettimessä. GPS-altitude 2 metriä, se resetoidaan. Altitude ja reset. Nyt meillä pitäisi olla 0 metriä. Kiristetäänhän naru. Niin. Valmis, voidaan mennä. Sitten lähtee. -105. 70 kilsaa tunnissa nopeus. 146. 82 kilsaa tunnissa nopeus. 206, 279, 83 kilsaa tunnissa, 320 metriä, 76 kilsaa, 375, 450. Kiitos. Ja lasku. Bidulen perään tulossa tässä Mr. Kakko, Jussi Kakko ja Diva. Tää on tollanen diiva. No niin, me ollaan vähän vilkkurassa täällä, katsotaan, riittääks meidän narus. Joo, mut hiduri ei. No niin, sittenkö mennään? Joo. Lähtee. Tää on pikkasen kevyempi kuin toi Minimoa. Noin 10 kiloa. 180. 250. 369. 461. 585. On irti. Joo. Thank you. 589. Sä lensit, otit lingon siitä vielä sitten. Joo. Okei, sitten jos pari askelta eteenpäin, niin kiitot jätä vähän pois. Ja mä otan pidulailla tosta pienet läpiriipasut ja sitten laskun. Tarjoilija, tuokaa mulle lasku. Laippa 1, laippa 2. Kaasua ja vetoa, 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 kirraa, kirraa, kirraa ja lasku. Pyöräjarrut. Tämä on ihan ehdoton pakko. Perustelemme tässä itsellemme juuri budjettia tähän hommaan. Siis huomaatteko, tämä on turvallisuusriski, kun ei ole pyöräjarruja. Se on niin kuin ehdoton välttämättömyys. Muista selittää tämä myös emänälle. Mä otan vähän hurlumheilento. Naru irti. Nousu!
Let's go. Laippa yks. Vähän kaasua. Veto. Kirraa kaasua ja touchdown. No niin, sitten lähtee. Ai juman kautta, kun on hienon näköistä kuule. Tää 400. Tää irti on, kiitos. Estää 4. Kiitos. Lasku! Laippa ykkönen. Ja veto. Kirraa, peräsintä ja lasku. Ja ne pyöräjarrut edelleen pitää perustella Tealle hyvin, että tämä on turvallisuusriski, kun pidulle se ei ole pyöräjarruja. Saattaa kone ajautua ihmisten päälle, kun se ei pysähdy tarpeessa ajoissa. Tämähän on 500 euron budjetti ainakin varattava. Harmittavasti se on pois kotitalouskoneista. Paljon meillä näyttää nyt telemetria, katsotaas. Siellä on. No nyt siellä on taas altitude 2 metriä. Tyhjäkäyntikierrokset on niinku todella matala. 1100, no nyt se sammuu. 1030 siihin jäätiin. Mutta, mitäs siellä oli tuota. Telemetria. 595 metriä oli etäisyys, eli etäisyys lennättäjistä suoraan, kohti suoraan lennokeihin. 594. Nopeus 181 kilometriä tunnissa oli varmaan siinä, kun mä syöksytin. Tuli laskuun. Ja siellä on ollut sitten maksimikorkeus 416 metriä. Ja nopeus 35 metriä sekunnissa alaspäin ja maksimissaan 8 metriä sekunnissa ylöspäin. Sellaista telemetriatietoa. RPM on 0. Ja voltit 5.9. Lämpötila 22 astetta Celsiusta tällä hetkellä. Sellaista. Oi. Käsijarru käännys. Joo, käsijarru käännys, känkkä käännys. Rupesaa hirvittää, että meneekö näin vähän. Tänään kamera käynti, kun vielä virtaa riittää. Siellä meillä on FPC-lennättäjiä. Siellä metsästetään termiikkiä. Selvä. Jahas. No niin. Ei muuta kuin mennään. Hetki pieni. Laitetaan narut kireelle, sitten mä katson tuon telemetria. Siellä on taas tuo 2 metriä. No ei anneta se häiritä. 2 metriä sinne tänne. 1540 tyhjäkäyntikierrokset. 22 astetta Celsiusta. Tää on niinku täydellistä. Sitten kun mennään. Sitten lähdetään. Neljä puoli. Irti on. Kiitos. Olepa hyvä. Ja laskuu.
mitäs meidän telemetria kertoo. Etäisyys lennättäjistä 644 metriä. Nopeus 193 kilsaa tunnissa, se oli siinä syöksyssä. Korkeus 474. Maksimilasku 36 metriä sekunnissa, maksiminousu 12 metriä sekunnissa. Sellaista. Tuhatkolmesataaviisikymmentä tyhjäkäyntikierroksista.